Moi, mun nimi on Sami ja mä näytän sulle nyt, miten sä voit mainostaa helposti ja ilmaiseksi sun turnausta yli 14 000 joukkueen johtajalle. Eli sä sait varmaan nyt tällaisen sähköpostin, jossa sua kutsutaan mainostamaan sun turnausta. Eli tuossa on selkeästi ohjeet. Hyväksy tää kutsu ja kirjoitus sisään, vahvista turnauksen päivämäärä, lataa turnausbanneri ja klikkaa vain mainostus ja lisää sun verkkosivustosi. Ja tätä turnausta mainostetaan sitten yli 14 000 joukkueenjohtajalle ja se lähtee automaattisesti kuukauden välein. Tässä sähköpostissa on just tämä video, mitä sä oot katsomassa ja sitten myös lisätietoa siitä, että jos sä haluat avata ilmoittautumiset alustalla, voit käyttää verkkomaksuja ja reaaliaikaiset tulokset ja tilastot ja tähtiarvostelut löytyy myös ThatBeatista. Sitten voit varata mun kanssa 15 minuutin tapaamisajan, niin mä kerron lisää, jos tarvitsee jotain tietää. Eli tästä näin hyväksyä mainosta, jossa tulet tänne turnaussivulle ja kirjaudut sisään. Mä oon jo kirjautunut sisään, niin mä oon täällä turnaussivustolla. Ja sitten täältä löytyy lisätietoa. Tervetuloa. Kiitos, että valitsit yhteistyössä ThatBeatin kanssa. Mitä pitää tehdä? Käyttöoppaita ja perehdytysvideoita löytyy. Ja käyttöohjeita joukkuejohtajalle ja turnausjärjestäjälle myös. Eli tästä lukee nyt sitten, että vahvista turnauksen nimi sekä alku- ja loppupäivämäärät. Lataa turnausbanneri klikkaamalla sivun yläosassa olevaa kuvaa ja valitse mainosta ja kirjoita turnaussivun verkko-osoite. Eli tästä katsotaan, että 24. joulukuuta päättyy 24. joulukuuta, se on ihan okei. Ja sen jälkeen otetaan uusi turnausbanneri, vaikka toi. Ja siitä tallennetaan se. Jonka jälkeen on mahdollisuus avata ilmoittautumiset tai tämä vain mainostus, otetaan se ja siihen sitten verkkosivuston osoite, esimerkiksi thatbeat.com ja näin. Nyt on turnaus mainostuksessa ja se löytyy täältä etusivulta tulossa olevissa turnauksissa ja sitten sen lisäksi se lähtee yli 14 000 joukkueenjohtajalle sähköpostiin se kutsu.